Niin ja tietenkin tässä ovat nämä ihmiset, jotka ovat auttaneet minua saamaan 20 tilaajaa, että kiitoksia ihmiset. Tietenkin tästä vielä puuttuu pari ihmistä, jotka eivät näytä sitä täysin silleen. Mutta seuraavaan peliin siis. No niin. Saatana Minecraft. Mene nyt jo siitä, saatana. No, mutta kumminkin. Tässä tulee... Oho. Push. Mene push. Mistä tää ottaa push? Pystä noin. Okei, sori tosta. Pitäisköhän mulla rupeaa aloittaa nauhoitus uudestaan. Ei mitään väliä, kyllä se näin menee. Tässä tulee tämmönen 20 tilaajan spesiaalivideo suomeksi. Teille katsojille. Näinpä näin. Menemme kovana aamalla, niin aikaa ei kulu niin paljon, ja minulla on nyt tässä pari modiakin, että näette sitten ihan kohta tässä. Mitä tässä näkyy? Kyllä tässä näkyy. Ja kovana aamalla tilalla tietenkinhän minä rupean pelaamaan paria peliä tässä ja kuvaan niitä. Ihan nyt vain teidän huvin vuoksenne. Nytten tässä vaikka tätä vähän niinku Minecraftia niinku. Onlineissa en pelaa yhtään, koska tämä on muuten vain tämmönen noin parin tunnin pituinen, niin kauan kuin jaksan pelata vain video. Siellä minä latailen juurikin seuraavaa Magic the Gathering videota teille katsojille siellä. En nyt tiedä, kuinka paljon te haluatte sitä katsoa, mutta sieltä nyt ainakin pari kävijää. Doomista voisin ehkä pelaa jotain, niin kauan kuin kuolen, joka on varmaan aika nopea. Mutta vain huvin vuoksi. No niin, kiitos. Näytän vain kaikki modit, mitä minulla on. Siinä mitään. Ja aloitamme. Vedessä. Tosi mahtavaa tämmönen. Valitsetaan tuosta tukkamme ja rupeamme lentelemään. Kuulkaa tässä nyt ääniä yhtään. Mä en oo varma. Ehkä se lataa vasta niitä. Tuppaa joskus tekemään niin. Niin minullahan on tässä tämmöinen Dragon Ball. Well, Dragon Block C. Kopioitu Dragon Ball Z:stä ja kaikista siitä muistakin. Että saadaan toimimaan. En tiedä kuinka kauan tätä pelaan, koska tässä voi kestää vähän aikaa, kun joudun tappamaan mobeja ja sun muuta tyhmää. Niin pelatkaamme vain normaali Minecraftia, vain nämä modit päällä. Onhan se tosi kivaakin, että voisi käydä vaikka Kamin Luke autissa, mikä ei olisi sinänsä tyhmä. Okei, joudumme menemään bussalle päin, kun toi toinen joutuu menemään miinukselle. Se ei ole tuolla päin, se on tuolla. Op. Juurikin näin. Tuo parempi? Ei. Tuo suunta näyttäisi olevan mahtava. Tästä vielä näin, että tuo ylempi menee vähän hitaammin ja alempi menee vähän nopeammin.
Voitte vain googlaamalla löytää tämän hienon niin sanotun modin. En itse harrasta tietenkään Dragon Ball siitä, koska kuuletteko minua tyhmäksi tai jotain. Sehän on pikkulasten touhuja. Emme tiedä kuinka isoja lapsia te haluatte olla, mutta se nyt ei ole minusta kiinni enää. Aikuistukaapas nyt jo siellä. Siinähän se näyttäisi nytten olevan, että tuonne vain. Ylöspäin olisi pitänyt laittaa lentoonsa. Vielä kyllä ehtisi, mutta en tiedä haluanko tippua näin korkealta. Että emmehän me tietenkään ota mitään vahinkoa kun tipumme, mutta haluan vain nyt näyttää tämän alueen tässä. Täällähän nyt ei ole mitään sen erikoista muuta kuin kamia. Siltä saa opeteltua kiiskuja. Miten te nyt haluatte sen sanoa? Sitten en tiedä mitä itse tekisin, varmaan opetan tämän peluun, koska nämä modit ovat vähän tyhmiä ja halusin vain kokeilla. Katsokaa, tuollahan on pieni kissi Mirri. Mitähän se on tänne päätynyt? No mutta kumminkin, täältä voitte oppia kaikki. Ja saatte Nimbuksen tietenkin. Ja sitten voitte oppia kaikki Vegetan, Gokun, Gohanin. Kyllä, tiedän kaikki ne nimet. Olen itse katsonut kaikki jaksot niistä. Heidän hienot liikkeensä. Voisimme ottaa tuosta vaikka Masenkon nyt vain näyttääksemme. Ja sitten kun painaa tätä hiiren rullaa, niin se vaihtaa tuota. Teillä se voi olla, kun teillä on pelihiiret ja kaikki, minä kun olen vähän tämmöinen vanhanaikainen ihminen, niin teillä kun on pelihiiri, niin se voi olla vaikka siinä peukalon kohdalla. Minulla todellakaan ei ole ääniä nytten tässä. Voittakaa sitä tarkistaa taas asia. On minulla audioääni ainakin tuossa. Peliäänet ei vaan nytten tohdi kuulua. Minkäköhän takia. Jaa, no, ei sillä kai niin väliä. Vai? Pitäis sinne ladata. Eli sitten täällä ole. Ei ole. Juu, en tiedä yhtään miksi, missä on vika, mutta no, ei kai sillä niin väliä ole. Mutta tällainen on Dragon Block C Minecrafti editioni. Tuo voi muuten olla aika korkealla nyt tuo ääni tuossa. Pitäisi jotenkin testata tää, vaikka soittaa jotain musiikkia taustalla tai jotain. En tiedä. No mutta tässä on kumminkin päällyravina. Jos ette tiedä mitä tarkoitan, niin se tarkoittaa sitä, että tässä on niin kuin tullut tämmöinen kivialue, jossa saattaa olla joskus silloin tällöin vähän orea. Ne ovat hyvin hassun hauskoja. Siinä on jonkinlainen tuolla alue. En tiedä yhtään. Siemeniä. Pitäisi etsiä semmonen hieman hiekkainen alue, missä on vain dörttiä. Itse asiassa, miksi minä lennän, kun voin käyttää vain nimbusta? Tuo ei ole se, koska tällä kun menet, niin se on about 40 kertaa nopeampaa kuin normaali lentäminen. Katsokaapas näin. Eikä kulu niin paljon energiaa. Siinä tulee hieman pientä lagipiikkiä. Täällä kyllä näin nytten yhtään mitään. Pelkkää aavikkoa. Ajattelin, jos olisi löytänyt edes semmoisen hienon. Täällä nyt en oikein mitään ole. No mutta kumminkin näytä vielä missä voi jatkaa tätä niin sanottua tehtävää. Kun semmonen tulee vastaan tietenkin. Ei siinä mitään. Huono paikka aloittaa. Niin ja tietenkin, jos haluatte tietää, että miten saa niitä lohikäärmepalloja. Kuulosti vähän pervolta, mutta sille ei kai nyt voi mitään. Kumminkin, jos haluatte niitä lohikäärmepalloja,
rupeatte vaan rakentamaan taloa tässä jossain metsän lähellä, niin tämmönen metsä on yleensä paras paikka, missä niitä voi saada. Voin kyllä takaisin. Siinä se on. Tuonne minä haluamme. Tuo on se uusi biome, mihin me haluamme. Siellä on nämä jo dinosaurus odottelemassa. Auttamattomana uutta saalistaan. Kuten huomaamme, olemme Dirtystone on tämän paikan nimi, että siitä jos seedin haluat, niin siitä vain. Valitettavasti meillä ei vain voimat riitä dinosauruksen tappamiseen. Tällä on vähän päälle, mitä se nyt oli, joku 400 bodypointtia. Ja teemme vain yhden vahingon bodyyn kerralla. Se tämä tekee jonkun, en minä tiedä, 6 meihin. Mutta dinosaurukset ovat ne seuraava vihollinen, mitä voi grindaa. Nyt saattaa käydä vähän hassusti, jos jatkan tuon hakkaamista. Mutta kumminkin sain siitä vähän lisää voimaa. Painamalla J, niin saimme jo 4 pistettä. Niin voimme pistää chargereittiä yhden, pantsiin yhden ja bodyymme yhden. Pistetään vielä spirittiinkin tuosta. Niin voimme hakkaa vähän pidempään. Nyt teemme jo 2 vahinkoa bodypointteihin. Elikkä tuo punainen aura tuossa vieressä, 34, joka on nytten 35, niin sitä kun parantaa tässä aika ajoin, niin ja kuolimme. No, siinä oli tuo. Itse asiassa en ole varma tästä, toimiiko tämä niin hyvin. Joo, ei voi vaan, ei pystynyt. Okei. No, mutta se oli Minecraftia. Palaan tuota pikaa ja otan uuden pelin. Niin, tässä nyt olisi Doomin... Doom Barracks. Juu. Semmonen vähän vanhanaikaisempi Doomi. Silloin G-Diamondin aikoihin viimeksi pelasin tätä. Oi, siitä onkin niin pitkä aika silloin, kun mä viimeksi pelasin tätä. Kunnolla. Tiedän kaikki mapin ja niin edes päin ja... Sitten se oli joku switchi, mutta... siinähän se olikin. Seukseen katsokaas tuon. No, se on vielä vähän lisää ammuksia. Tuolla katsokaas on tuommoinen ja... Täältä saa tämmöisen ja... No tuota nyt ei vielä haluta. Sitten kun tästä lupii tänne... Se aukaisee tuon tuolla. Saamme BFG:n. Tämä on vielä tämä hyvä zone. Tietenkin nyt tämän jälkeen mä sen jo otamme. Luokin olisi pitänyt vielä säästää. Hop. Älkää välitikö tuosta, se on vain semmonen hieman... Find E. Ja. Nyt on hyvä. Tässä nyt jos vähän pientä feilailua videossa. Otetaan tuosta täydet helat vielä. Saatanan Doomi-veikot. Ehkä sitä ei olisi pitänyt mennä lyömään. Tehän te näitä veikkoja olet, niin joskus teitä vähän toistelemaan keskenään. Tuosta noin taistelun virkettä keskenään. Sinua ei tarvita täällä.
nopeammin. Vähän hirvittää. Etenkin tuo. Ui. Nyt pelottaa ihan totisesti. Onko minulla nopeat hirviöt päällä? Ei voi olla. Ootpas sinäkin erittäin leikkuun ammattu sarjatulta. No niin. No, voimmepahan vaihtaa jo sitten toiseen peliin tämän jälkeen, että eihän siinä mitään. Tuolla oli muistaakseni oikea nousu. Leikkosia. Mitään vaikeustasoa noissa enää. Nämä eivät ole vielä niin hurjia. Melkein osui. Onko teilläkin nykyään säälittävä tussari? Sanoin näin ja melkein kuolen. Miksikö se? On kyllä aika säällittävän kyllä. Mihin se maskuliininen, haulikon ääninen meni? Tosi kurjaa tuommoinen. Tuo vähän lisää. No, minä haluan. Hän kuoli. Näin pääsemme keltaiselle. Tämä muistaakseni vaati oranssin. Kyllä. Sitä en muista, mistä oranssin löysin. Kaikki muut muistan. Aika tarkasti. Täällä. Aika kuoleman kielissä ole, mutta ei kai sillä nyt ole niitä vielä. Se on tyhjä. Tätä löytyy kaikille. Noin. Tainta tarvitseekin. Noin. Tuosta voisi kyllä ottaa vähän ajan päästä, mutta ensin tänne. Se muistaakseni löytyy jostain ylhäältä täältä. Jos en ihan väärässä ole. Ja pelaan Skulltagillä, en millään tyhmällä Sandronumilla. Se on ihan homojen hommaa. Olis mulla nyt noita on. 67. Joo, se pitäisi riittää. Tuolla löytyy. Tuolla on nämä. Railgun. Kehitysimppejä. Siitä. Tuo on time. Mikäs tuo nyt on? Time freeze, joo. Tuommoista vähän tuommoista ja tuommoista ja
En tarvitse vielä Time Force. No, se oli nopea. Palataan sitten takaisin toisen Jos nyt tästä vielä vähän Cry of Fearia vielä teille ihmisille. En minä nyt oikein muutakaan keksinyt, mitä muuta voisin pelata. Niin, että... Otetaan tosta mediumi. Muuten vain... Eihän minä yritä ketään kopioida, mutta... Ai niin, joo. Vielä sekin. Tässähän tulee se Screameri. Kaiken hauskuuden mukaan. I've always felt alone. My whole life. For as long as I can remember. I don't know if I like it, or if I'm just used to it. But I do know this. Being lonely does things to you. And feeling shit and bitter and angry all the time just... It's away at you. Niinhän se tekee, ihmiset. Niinhän se tekee. On siinä asun hauskan näköinen pikku kissimirri. Tää toimii myös vähän niin kuin Let's Play -valikoitavana, että jos teitä ihmisiä jossain vaiheessa kiinnostaa, niin on minä ruveta pelaamaankin joitakin näistä. Eihän siinä mitään ongelmaa olisi tietenkään. Mutta kaipa te joudutte nyt vähän kestämään, kun näette Cryfair tuolla. En oo yhtään varma, onko tää ruotsalaisten tekemä vai tanskalaisten. Päättäkää te ihmiset. En ole koskaan ollut niin varma. Tosta saa hyvin selvääkin. Jos tiedätte, mitä tarkoitan. Muistan silloin viimeksi, kun se alkoi siitä, kun ruvettiin kuvailemaan niitä huoneita, missä oli rukseja. Nyt tää näyttää hieman vähän paremmaltakin. Tai sitten vain skippasin sen. Mutta näyttää jo paljon paremmalta kuin ennen heti alussa sitä. No en minä muista, katsotaan. Tiedän mitä tuossa tapahtui. No, katsotaanpa. Okei, se oli vaan jotain vähän oudompaa mulla. On varmaan vaan skipannussa. Help me. Somebody. Oh, shit. What happened? Niin ja tämän nimi on tietenkin Simon. Sattui ihan saatanasti. Voisin veikata. No, sehän oli mukavaa tommonen. Peimustettu huonekin, että... Mikä on toki tuommoinen.
tulee joku kriipikuva. Aha. Life episode 2 luulisin. Ja tuo voi olla vähän jotain ongelmia. Ihan sinua mitään. Juu, jos teitä ei nyt niin kiinnosta saada ruumis. Tämmöli joku avautuu alas. Sehän oli mukava semmonen. Milläs tää taas hyppäsi? Space ja tuo. Ja nytten... Ai vielä. Take it anymore. Kauna, nainen. No niin, nyt se tulee. Ei vielä. Reflektin omainen nappaaminen. Jatketaanpa sitten. Did I get here? Siitä sitten myöhemmin. Katsotaanpas, mitäs nää näppäimet taas menikään. Mä en muista yhtään. Okei, toi toimii noin. Okei, tuossa on kävely. Tulikohan tässä mitään? Okei, kiitoksia. Mikä se sen taas teki? Niin, tab ja 1-2. Juurikin näin, noniin. Äiti lähettää tekstaria, että pitää lähteä kotiin. Ruoka on ei olekaan, kun se on tulossa pimeä. Mikähän tuo oli? Ei mitään, tuossa on omi. Pitää löytää koodi. Joo joo, kyllä tiedän mitä tästä jatketaan sitten jo eteenpäin.
Kannattaa vaan juosken. Juoksennella täällä. Aluksi. Peli toimii niin nopeammin sitten. En tiedä, olikohan tässä joku semmonen, millä pysty niinku saamaan energiaa vähän nopeammin. Pystyn nyt yhtään enää. Vähän kokista. Pitäisi olla pick-upattava sprintin pienentäjä, tai siis tuon regeneroitumisajan. Kaksi. Kolme. Neljä. Viis. Kuus. Seitsemän. Kahdeksan. Beatles 54. Täältä muistaakseni löytyy se toinen. EA 45. Okei. Okay. Push, push. Jahas. The Beatles, 54. EA. Ah, se oli EA. Okei. Okay. AE. Ehkä se oli noin. Osaan. The Beatles. Okei, jatketaas. Tässä oli nyt joku ongelma. Username. Meniköhän se sitten näin päin? Siis. Onkos tuo muuten Windows 95? Siltä vähän näyttää. Ovi aukes. Sinne ei voi mennä. Jatko, niin siellä on ehkä jotain lisää. 5932. Okei. Okay. Olikohan se tänne? Tää kaveri ei kyllä jaksa yhtään juosta.
kohta kai pitäisi tavata ensimmäinen monsteri. Se ihan väärässä olisi. No niin lähellä. Silti niin kauan. Olkaamme fiksumpia ja ei näytä maalta. Mikä se koodi oli taas? Juurikin tuo. Luutte toi nuohtanut. Toi näyttää vähän puljolta. Oliko tossa jotain? Ne itemit on muutenkin niin perkeleen pieniä, ettei niitä näe koskaan. Etenkin syringet. Se morfiini. Morfiinia kaikille. Katsokaa. Vähän lähemmäksi. Ovi meni kiinni. En halua sinne. En halua sinne. What the? Pelottavaa. Look to the right. No, katsotaan sitten no oikealla. Tässä jossain pitäisi olla jotain. Ah, siinä on ensimmäinen save, niin. Siinä on minun vanha tallennukseni. Näin vain käyttää 5 kertaa. No niin, siinä oli se. Sitten näkyillään taas uuden. Tässä on sitten vielä tämmönen tosi hieno peli. Huhhuh, kyllä fame-leveli tippuu. Herra jumala. No, mutta tässä on sitten vielä Death Rallyä. Uusinta. Peliä. Okei, jatketaan taas tässä pelin myötä, mutta vaikka tuo tuosta. Tässä voi sitten kestää tosi paljon aikaa. Joo, kuittia vaan. Ei kuittia. Mutta kumminkin tosta vaan skippiä, koska ei ole online-pelejä kumminkaan, niin... FPS pienellä. No. Wow, onko tuo nyt mikään ihmekkään? Mikäs sinä luulet ohittelevana ihmisenä olet? Saatana. Mäkin vähän introa. Kukaan naama eteen. Vielä ihan mukavassa kunnossa. Anteeksi vain jos FPS nyt on niin kuin mitä se on. Nauhoituksen takia niin... En kyllä tiedä miksi tää on. Mulla on 8 GB RAMiakin ja... OK prosessori. Mä sitten johtuu tosta... C-aseman hitaudesta, kun sekään ei ole mitään priimaa. Ja joku paska. En tiiä, sekin pitäisi vaihtaa. Kunnon paskaa. Ja voitto. Ei ole vaikeaa. Otetaan vielä pari kisaa tosta.
hauskaa aina katsella, kun kilpailevat autot menee aina kolmella renkaalla, kun itse menet neljällä. Sinähän se on just tosi kiva onkin. Katson, onko... No niin, sieltähän tuli 6 000. Ja loppu menee feimiin. Muah, muah, muah. On kyllä perisestä, kun joutuu feimileveli uudestaan nosto. Maalauta. Joo, on. Ostanut heti ensimmäisenä. Ois muitten tieltä häiritsemästä. Ei edes pysähtynyt siihen. Voi olla, kun ei ole Steamissa kiinni, niin... Tosi hyvä peli, kannatan ostosta. Itse tykkään tästä hyvin paljon. Ei ole niin hyvä kuin se ensimmäinen, mutta hyvin lähelle kiitää siihen kakkoseksi. Ja tietenkin olen vetänyt parhaimmat ajat, mitä pystyy, mitä nitroja saa. Latinki ja... Tää tuosta noin. Sun kehenkään enää kumminkaan. Loistava kakkonen ja... 2 pakettiautoa. Joo, tässä nyt... Ei pysty näemään niin hyvin, että... Pitää näemään lopettaa. Oi harmi. Mutta tosi hyvä peli, kyllä kannatan kyllä ostosta tästä, että itse tykkään hyvin paljon. Jos kellään nytten pätäkkää nytten tällä hetkellä löytyy, niin todellakin sydämellisen. Fame level 3 ja Small Timer. Tässä sinisen. Yes. Jatketaan seuraavan pelin. En sitten yhtään tiedä nauhoittaako tätä vai mitään. Pistän tän vaan tänne testiksi. Okei, tässä nytten vähän pelaamme tämmöstä PSX:ää. En mä nyt tiedä, mitä näistä haluaisitte nähdä, mutta siinä on valittavana niin Swing, Vagrant Story, Marble Master ja Swing ovat sama. En muista, toimiko Swing ollenkaan. Sitten on Crash Team Racing ja Final Fantasy 8, tietenkin. Sitten on Legend of Cardia. Jos joku haluaa sitä nähdä, niin postatkaa vain sinne tulevalle videolle. PlayStation 2. 1. Enable. Vibra toimii, se on hyvä. Sitä kiinni ja... Kai nyt tästä tuomoista Final Fantasya varmaan rupeamme pelaamaan. Siellä on kart 1 ja kart 2. Mikäs se näistä oli aito? Tuo on kue. Yes. Ei ole biosseja. Odottakaapas hetki. No niin, tästä lähtee vähän tämmöistä uuden uutukaista. Katsotaanpas onko ohjain kunnossa. Onhan tuo. Kattoo lataako tuota. Lataas ihan se sen. Niin että kyllä kaikkea löytyy, että sieltä vaan kommenttia sinne videoon. Kattoo hyvä
hyväksyykö tuo tuo? Ei näe, mä tainnut hyväksyä. Antakaa anteeksi, jos Final Fantasy 8 äänet ovat hieman oudot. Taitaa tarvita vähän uudelleen avaamista. Tietokoneeni ei ole mitä parhain tälle, mutta yritän parhaani aina. Pienempänä tai suurempana, en tiedä miksi. Sanoa. No niin, sieltä tulee Square Electronic Artsi. Katso, jos se nyt toimisi. Okei, ei ole tallennettua dataa, niin tätä on turha pelaa. Elikkä tämäkin on valittavissa. Tämäkin on tässä valittavana meillä. Lagerun story, jos ketään kiinnostaa. Joo, mutta ei siitä sen enempää. Se on kans kuorkea. Ja tietenkin niin minultahan löytyy vielä tämäkin täältä. Jos ketään tämäkin kiinnostaa, voisin ehkä ruveta, mutta en mä tiedä. Pitäisikö vielä pelaa jotain? Pitää saa vielä Windows Modella, koska musta tuntuu, että se ei... Resolution Low. Kas noin. Se ei mulla tallenna full screenia. Mistä vielä syystä? Katsotaan. Siinä sitten tämä viimeinen peli, niin tämäkin on vaihtoehtona tietenkin pelaa. Jos ketään kiinnostaa. Minua on tietenkin kaikki kiinnostaa. Nähdä jo ihmisiä, jotka pelaa tätä peliä, niin Northern Lion ja siellä on sitten tuo Red Wonder Gamer, jos sitä kiinnostaa. Että ei siinä mitään. Hyvin alennettavasti. Tulee spesiaaliin, ehkä. Onhan se. Saatana piikkipalaa. Juu, näihin kuolee sitten hyvin paljon. Olen hyvin pahollani, jos jotakuta ei kiinnosta tänne. 190. Pistetään tuosta taikaa ylös. Elämää. En tiedä, onko tuo niin paljon. Siitä. Kuoltaisin ihan samaa.
mitäs täältä löytyy? Squirrel chestplate. No, siinä. Ups. Melkein. No, saipahan jotain kummallista tapettua ainakin. Paladini ehdottomasti, koska se tekee niitä vahinkoa. Voisin kyllä tuohonkin, mutta nytten... Muuten vain teemme tuollaisen. Oliko siellä vielä mitään muuta päivitettävää? Ei. Tulla kuulua kympillä, en usko, että saamme mitään. Nostaa 50. 160 kultaa, no se ei ole kovin paljon, mutta kyllä se siellä tuntuu. Paladin tekee 34 ja melkein tappaa nämä yhdestä. Se on niin pelottavaa aina, kun ne tulee noin läheltä. Kuka haluaisi kattokruunussa pitävää rahaa? Tietenkin jos tässä jo. Eihän siinä mitään. Ruhtinainen märkulta. No, eiköhän se ollut siinä. Näkyillään ihmiset taas uudessa video. Itse asiassa on vielä 3 minuuttia aikaa, mutta jatketaan sillä. Paladin ehdottomasti. Onko täällä mitään kiinnostavaa? Onee vielä? Ei. Mutta miekkaa ei ole. Mieluiten haluan kyllä sitä vähän sitä armoria. Tämä vähän vähemmän vahinkoa. Emmekös me olleet jo tämän näköisessä paikassa? Näyttää vähän toista valta. Se on olleet täällä. Kyllä minä tässä paranen aina. Vähän aikaisen peluun myötä. Taikamäärä pitää yleensä säästä tuohon bossia varten. Tuokaa tämän pelin tekijä, jos tuosta vastaa mitään.
tästä kuulee kaikkien niiden erilaisten pelien musiikkia, mitä nämä ihmiset on tehnyt. Musiikkia. Take no damage. Tuo niin selvä. En tiedä mitä tää toimis. Okei, se ei ole. Mä olisin päässytkin sinne. Melkein. Tuikkasi minua. No, se on siinä sitten.